toimintaan. Digimurroksen myötä on tullut nyt ainakin noin ruoan kotiinkuljetuspalvelut. Ja sitten toki kaikki somemarkkinointi ja sellainen on lisääntynyt ja monipuolistunut aika paljon. Ja sitten on nämä laitteiden liikuteltavuuden ja helppokäyttöisyyden aika pitkään, että pystytään nopeasti siirtymään kaikkiin festareille ja eri tapahtumiin ja tehdä toimipisteitä. Niin, kun on kannettavat laitteet, maksupäätteet ja kassajärjestelmät ja sellaiset tosi helposti mukana ja tulee verkossa mukana, kun verkko nyt on melkein kaikkialla, niin sitten pystytään järjestämään toimintaa monessa muussakin eri paikassa kuin vain kiinteästi täällä meidän tiloissa, niin se on ainakin yksi sellainen juttu, mikä on nyt viime vuosien aikana ja tulevaisuudessa kasvanut. No ainakin toi somessa olo ja aktiivisesti siellä oleminen niin tuo näkyvyyttä lisää ja tunnettavuutta. Ja sit samoin kun sanoisin, että vähän niin kuin puskaradio on siirtynyt nettiin ja verkkoon, niin se puskaradio pyörii siellä paremmin ja toki ainakin toistaiseksi ollaan saatu positiivista palautetta ja huomiota siellä, niin se on ainakin hyvää lisäarvoa, että se puskaradio siellä verkossa tavoittaa enemmän ihmisiä kuin näin suusta. Joo, varsinkin korona-aikana huomasi, että ihmiset nimenomaan keskustelee sosiaalisen median kautta ja haluaa sieltä sitä näkyvyyttä, kun ei tavattu ihmisiä muuten, niin sitten esimerkiksi lounasruokailu oli jo sellainen tapahtuma, mistä tehtiin enemmän ja enemmän asiaa, niin me panostettiin sitten korona-aikana siihen. Me tehtiin hyviä annoksia, että ihmiset tykkäsivät niitä laittaa nettiin. Kauniin näköisiä, mistä sitten ihmiset saavettiin ajakoja. Näin, niin se oli kyllä kiva. Saatiin tosi paljon sitä kautta niin meidän ruokaa esille ja meidän ravintolaa. Se oli kyllä sellainen, mikä otettiin aika hyvin haltuun siihen. Näkyvyys on varmaan iso. Mahdollisuuksia on paljon tietysti. Niin on kaikkia ruoan verkkokauppaa ja sitten tätä tapahtumapuolta ja muuta, että kaikki helpottuu koko ajan. Paperityöt on helpompia, kun ne saadaan tehtyä digitaalisesti, kaikki lupa-asiat ja sellaiset, miten tätä alaa on säännelty, niin ne on helpompia, kun ne on digitaalisena, mutta sitten uhkia. No se, että jos ei pysy siellä mukana, jos sä et pysy mukana siinä somessa ja netissä ja et kehity ja uudistu, niin sittenhän sä jäät kilpailijoista jäällä. Mutta sitten on myös se, että kun kaikki on verkossa ja koneella ja netissä ja näin, että sitten kun ne lakkaakin joku päivä toimimasta, kun verkko onkin kaatunut, niin mikään ei toimi. Et se on kyllä myös niinku ravintolatoiminta pysähtyy kyllä siihen. Joo. Kun netti lakkaa toimimasta, niin ei toimi kassa eikä maksupäätteet, ja kun ihmisillä ei ole enää käteistä, niin eipä siinä sitten tehdä kauppaa. Se on kyllä niin kuin, että jos ne kaatuu joku päivä, niin sit ollaan vähän. Ja netti poikkeaa, niin kauppa loppuu siihen. Joo. Se on kyllä raataa. Kyllä tästä nyt enemmän on silti positiivisia asioita tuosta digimurroksesta ja digitalisaatiosta kuin nega. Joo, kyllä sillä tavoittaa ihmisiä niin paljon. Nopeammin ensinnäkin ja laajemmin. Helpottaa.